se toi Risto on varmaan se... Katsotaan, kuinka lähtee. Tää on näin. Onks täällä kuvaaja olemassa? Oo. Pääsin sitä. Tevalti! Tevalti iskee! Joo, se. Kato tänne päin. Tevalti iskee! Jumalata koko pölli pyörähti jo, huomisinko? Hyvä istukka, kun ei lähtenyt vähän vittu tohon koskeen, se on varmaan aika vitun kuuma. Haisee hyvä. Vertais toinen reikä. Hyvä istukka tossa, kun ei lähde terä irti. Juu. Aina seskuu. Mistä se tulee? Se on se vasaran kuva siellä jossakin. Mä ajattelin, mitä isku on koettanut ollenkaan, ei se varmaan. Mistä tää tuo niinku... Tää! Onks se tossa? Ei, niin, se oli... Tää on nopeus. Juu. No. Oh, tuo on jossakin vasara. Ai saatana, se on kyllä kuuma. No mä en minä sano, että se on kuuma. Ne on näissä pyöreissä. Ei mitään näihin kuviin. Tevalti toimii. Tevalti vasaratoiminta. Lähtee. Kato, mitä lähtee. Ei, no juu. Äänittää. Meneekö teille laskas, mutta siinä menee. Mä vaikka menen koko homman täällä särkeä. Täällä sortuu kaikki vittu kaatuu. Näis toinen kerta. Tuo lattia tärisee. Joo. Toimii. Toimii. Okay.